Ok. Det lader os mail. Nugget. On homoseksuaalilla nugetteja siinä. Mä luulen, että tässä paketissa piti lukea Kledos, meillä ei vissiin luekaan. Nyt miltä paskaletty näyttää? Spicy McNuggies. Vii vittu. Sieltä ne vitun kortit valuu kuin margariini. Vittu. Okay. Mihin mä heti? Pakettiin kuuluu myös Sprite. Vittu. Vittu nää vitun nugetit. Vittu. Siihen sitten. Jotkut ei vaan osaa. Vittu, kun mihin vittuun me joka vittu oikeesti laitan se, bro? Ne piirtää kellon liitu. Ja sit ranskalaiset ja hapaimella dippi. No, mikä vittu idea pistää hapaimella dippi tämmöseen pakettiin messiin? Oliko siinä oikeesti sellainen vittu mukana? Joo joo. Ei ollut. Kuuluu siihen pakettiin. Vii vittu. Täältä näyttää vitun spicy nugget. Näyttää vitun AIDSilla verrattuna normiin. Vitun sick. Jesus Kristus. The pestilence. Nugget be kinda sus. We do a little trolling. Joo, okay. Habanimella dippiä ranskalaiset. Let's check this out. Maistuu mäkkärin nugget hyvä. On mielenkiintoinen. Aa, ei sitten, bro. Okay. Tänään testissä spicy nugget plus paska dippi. Ja sitten lätty, miltä tää maistuu. Hyvin vittu. Ja. Maistuu sweet chili paskalle. Mulla on valkosipuli dippi ja tää on poker. Mitä maistuu? Nää heitti ihan vitummaist. Eikö se maistu kyllä vitusti juustohampurilaisilla, bro? Nää heitti ihan vitummaiset soosit tohon väliin, tää on tuolla kamburger. Kamburger. Ja siis tässä on... It is horrible! It is horrible. Tässä pitää olla joku vitun McFish. Soossi välis. Mä tiiä ihan perus paska mäkkäri hampurilainen. Ja se onkin. Mm-hmm. Ja kyllähän se vitun paska, että se maistuu juusto hampurilaisessa, että myös johtuu vitun Imatrasta. Hyi vittu. No tähän vielä liiniä ja vitusti kokaiinia perään, niin sitten on niinku oikea. Sitten menee. Tosiaan joku halpa kopio vaan Travis Scott Burgerista. Mä en tiedä minkä takia Kledos piti valita siihen, mutta mikäs siinä? Älä nytten, Kledos on tosi hyvä artisti, sillä on... Mitä biisejä Kledoksella on, bro? Mä oon kuullut, että junnut on töissä. Biisikö? Joo. Biisin nimi on Töissä ja siitä lauletaan vain. Kato nää junnut on Töissä. Just sen. Joo. Nyt tän nälkä lähtee ihan hyvä tää on sillä. Kyllä 20 spicy nuggetti on parempi. Siellä söit sen jo. Mm-hmm. Mitä vittua? Vittu mä en oo syönyt tänään mitään. Miekään mut, siis vittu. Voi vittu. Yeah, baby! That's what I've been waiting for! That's what it's all about! Mites nugetit maistu? No vittu maista. Voit ottaa vähän dippiä jos haluut. Tää on kuitenkin se vitun Superior McDonald's-dippi. Joo, valkosipulidippi all the way. Tää, ne jotka sanoo toisin on vitun heretics. Tää polttaa. Vitun jumalan vastasia. Semmoinen pien polke tulee, semmoinen pien käyttöpolke. No hyvä. Helatkaa, että toi maksoi 6 € tuu fucking ateria. Tää maksoi kympin. Joo, Kledos Burger. Ihan ok. Ihan ait. Entä ranskalaiset? Ihan kiva, että tuli myynti, mutta parempi olisi ollut, ettei olisi tullut ollenkaan. Missä on Travis Scott Burger? Joo, Travis Scott Burger Suomeen. Mikä se muuta on? Big Mac ja jotain paskaa siihen väliin vielä. Perus Sprite ja joku dippi. Mä en tiedä varmaan.
Tää on vaan niinku ghetto-versio Travis Scott Burgerista. Joo. Ei vittu nää nuggetit kyllä menee noin. Hyvää kesää kaikille. Samaa täällä. Hei hei! Kato nää junut on teis, kato nää junut on teis. Hei, kato nää junut on teis, kato nää junut on teis. Teis, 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 teis. On teis, on teis, on teis, on teis. On teis. On teis, on teis, on teis, on teis. On teis. On teis, on teis, on teis. On teis, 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 on teis, on teis, on teis.